Hei kaikki. Moro! Joo! Ja tää on meidän eka video tästä tosi kivalta kanavalta nimeltä. Toi vittu! Ei se ei voi sanoa tää on tää meidän uusi kanava nimeltä Hölmökolmikko. Hölmökolmikko. Pysykää siinä. Oh no! Onko se varma, että on työt tullut? Onko nää? Hei juttu, kato, tuu tähän. Okei. Mitä sä teet? Toi on... Tiedätkö mikä itemi toi jo? Ja se on Subspace Triple Mine. Oh My god! Mulla on 2 itemiä aivan täppä. Ja miksi sanoit, että toi on 1x1? Toi ei oo mikään vitun 1x1. Ja tää on ollut... Ei, mä en ainakaan halua. Miksi sä menet niinku backstab? Ei! Oh my god! Ei helvetti. Eikö sä tiedä mikä first person on? Niin. Mutta miten ne tietää ketä puhuu? Miten puhuu? Joo, Joo, tästä on mä. joo, ja sitten Onni sanoi jotain. Moi! Joo. Hello. Bro, miksi sä oot ku anime-tyttö täällä hitsi basketball? No niin, tässä on kaikki femboitemet. Miksi sä sä missasit? Hei! Sä et ikinä tuu. Mitä sun pitää näyttää sitä hiirtä, että sä voit ampua? Kiitos. Yes! Vihdoinkin! Mä tein sen! Mä tapoin sut! Ja 2 kertaakin! Hei! Tuu pelaa Russian roulette! Katsi tulee. Sä kuolit siihen yhteen, jees! My god, se oli vaan vahinko. Bro, mikä tää on? Hei! Eikö mä oon vaan tämmönen... Tää pitää onni, sillä on OP-itemit. Mä oon sun droni Hei, päällä. hyppää, ja sä oot voitin hyppää. Mulla on 67 HP, ei tonni edes. Turpa kiinni, Onni! Onko joku pelaa Russian rouletteen mukaan? Mä voin tulla. Joo. Onko mä tullut nyt? Tuu, Mulla on- ota toi kahden aamu itseäsi. On mikä täisi savupippu täällä? Okay. Ei siellä oo mitään. Mä muitteni! Ei. Sä et voi... Please! Koita kuolla. Please! My god, please. Tapa. Kuolee. GG! Oh my god. Ei. Mutta tää on loputon. Tässä voi tosi kauan kestää, että se tulee. Oh my god, please! Sä pystyt tappaa mut sillä. Älä oikeesti, älä. Mä kävele sitä päin. Okay. Ei päin. Ei. Okay. Ja sitä anna se olvi sitten tuolla. Tähtäisi sitä päin. Ei. Ei sä voi tiedä tolleen, toi on huijaamista. Onko se Onnin vuoro? Nyt sä kuolet. Miksi? Mä saan... Oni, mua ei pelota sun hitsille. Älä oikeesti. Hei, mulla on normaali revolveri. Joo, pelataan. Ei, Onni kuoli vahingossa. Mihin Onni kuoli vahingossa? Se kuoli Sonicille. Me en ainakaan tapannut sitä. Haluuks joku tavata Angry Birdi? Angry Bird, mikä? Bro, me... Angry Bird? Tää on Angry Bird.
Tää oikeesti lukee. Bro, Murder Game 4 on parempi. Hei. Sit saa mua! Oh my god! Wow, bro, mitä? Oh my god, mulla on niin vähän HP, mulla on niin vähän HP. Onni. Joo, miten sä et kuollu legitisti? Hei, mun vuoro seuraavaksi. Älä aloitella Olville. Mun vuoro. Mä tän jälkeen eri. Ei! Bro, katsokaa päin, se putoo mulle. Noniin. Oh my god! Toisen kierroksen. Kenen? Onko mun? Mä vedän toisen kierroksen. Oh my god! Ai jee, toi sattuu. Daddy! Mitä? Bro, mä sain joku remixin näitä. There is no witnesses. Okei, se maastei. Hei kaikki, surullisesti Onni kuoli, niin ja meidän pitää tietää outro yhdessä. Haudasta. Me löydettiin tällaisen haudasta. Aha, mä vahingossa sen liian kauan. Kato. Mä löysin tällaisen haudasta. Oi, mitä tapahtuu, jos mä klikkaan?